Mä en saa pitää tänään mykkäkoulua. Mä en saa tänään murjottaa rauhassa. Sä haluut puhua kaiken selväksi aivan heti. Vaik mä en pysty käyttäytymään nätisti. Sä et voi olla kuin minuutin hiljaa, vaikka mä tahdon vielä murjottaa. Sä et voi olla kuin minuutin hiljaa, ehkä mun täytyy luovuttaa. Sanot, etten osa reilusti huutaa. Mun pitäis varmaan riehua ja paiskoa tavaroita. Mut en pääse mykkäkoulun luokalta. Sä et voi olla kun minuutin hiljaa, vaikka mä tahdon vielä murjottaa. Sä et voi olla kuin minuutin hiljaa, ehkä mun täytyy luovuttaa. Tänään mykkäkoulua.